Tervetuloa tänne Simonkylän kouluun. Täällä on viime aikoina tapahtunut suuri jytky Simonkylän koulun oppilaille. Heiltä on kielletty sivakäynnit kokonaan. He ovat käyneet sivassa kautta aikojen vain tyydyttämässä nälkäänsä, kun kouluruoka ei riitä. Tässä näette tyypillisen kouluruoka-annoksen. Vitsikö oli muuten paha kouluruokaa. Älä. Mennään ostaa parit mikropizzat, et nälkä lähtee, kun ei koulussa lähde nälkä. Joo, pitää vaan varoa noita opettajia, kun tulee teille. Niin, hei, pojat, mihin sä ootte menossa? Ei mihin. Ei mihinkään, mitäs sitten yritätte poistua koulualueelta ulkopuolelle? En mä tiedä. Noniin, nimi? Taneli Toivonen. Taneli Toivonen. Luokka? 8C. 8C. Nimi? Roope Rautaranne. Roope Rautaranne. Mikäs luokka? 9B. 9B. Jaa. Sitten jos te valehtelette nyt ne nimet, niin tulee toinen jälki-istunto. Teillä on vielä mahdollisuus poistua täältä näin pois tunnille. Hei! Hei pojat! Takas tänne näin! Heti! Nyt on taas hyvät mätöt. Kaikki saatiin ostettua. Kyllä maha saa nyt täyteen, kun ei kouluruoka taas riitä oikein. Ois se kyllä ihan hyvä, jos me saatais tuo sivo laillistettua, ettei saisi mitään jälkkää. Tai sitten kouluun vaan yksinkertaisesti paremmat ruoat. Jep. Onko mielestäsi reilua, että sivakäynnit ovat kiellettyjä? No ehdottomasti ei, koska sittenhän oppilaalle jää nälkä kesken koulupäivän. Mitä mieltä olet sivassa käymisestä kouluajalla? No, on se hyvä, että saa välimäärät eväät ostettua ja sitten kouluruoka maistuu paskalle, niin sitten on hyvä, että on vähän karkkia kuukiessa ei taskun pohjalla ja saa sieltä sitä energiajuomaakin ja se maistuu aina hyvälle mahan pohjassa. Onko sinusta väärin, että sivakäynnit kiellettiin? Joo. Miksi? Tulee ripuli koulun ruuasta.